Tervetuloa tähän turvallinen FAT-testaus 5G:n avulla demoon. Minun nimeni on Markus Heikkilä ja toimin Telialla kehityspäällikkönä meidän asiakasprojekteissa, jossa kokeilemme uusia käyttötapauksia, joita 5G mahdollistaa. 5G:n tuoma massiivinen kapasiteetti ja uuden tyyppiset verkottamisratkaisut mahdollistavat uusien tuotteiden ja palveluiden kehityksen. Privaattiverkot ja julkisen verkon palvelut mahdollistavat alustan kehitystyölle. Tässä demossa olemme valjastaneet 5G:n kyvykkyydet palveluun, jossa etäläsnäolo, tehokkuus, toistettavuus ja tietoturva ovat tärkeitä. Lähdetään seuraavaksi katsomaan, mikä tämä FAT-palvelu on. FAT eli tehdashyväksyntä tai tehdastesti tarkoittaa laitteen testausta, joka suoritetaan valmistajan tiloissa. Hyvin suunniteltuun testiin osallistuu niin valmistajan kuin asiakkaankin henkilökuntaa, jotka varmistavat, että laite vastaa sopimuksessa sovittuja määrittelyjä. FAT-testaus on kriittinen vaihe ennen laitteen toimittamista asiakkaalle. Tässä testauksessa asiakas saa todisteen laitteen toiminnasta kaikki tekniset ja laatuvaatimukset täytettynä. FAT-testauksen yhteydessä asiakas saa myös koulutusta uuden laitteen käytöstä ja huollosta. Lisäksi testauksen avulla voidaan lyhentää laitteen käyttöönottoaikaa asiakkaan tiloissa sekä varmistaa laitteen laatu ennen kuin se toimitetaan asiakkaalle asennettavaksi. Perinteisesti asiakkaat ovat matkustaneet FAT-testausta varten valmistajan tuotantotiloihin ympäri maailman. Paikan päällä tehtävä FAT-testaus ei kuitenkaan aina ole mahdollista esimerkiksi erilaisten matkustusrajoitusten, kustannussäästöjen tai aikataulujen vuoksi. Etänä tehtävään FAT-testaukseen onkin sovellettu erilaisia tilapäisiä ratkaisuja ja toimintatapoja, jotka ovat vaikuttaneet testauksen laatuun. Nämä ratkaisut eivät useinkaan ole olleet tietoturvallisia tai yrityksien standardien mukaisia. Jotta etänä tehtävä testaus olisi standardoitua, kustannustehokasta ja tietoturvallista, olemme kehittäneet Telian FAT-palvelun tukemaan laitteiden tehdastestausta etänä. Luotettava etätestausratkaisu auttaa pysymään asetetussa aikataulussa ja tuo lisäarvoa jo laitteiden myyntivaiheessa. Telian FAT-palvelun käyttöönoton jälkeen asiakkaiden ei tarvitse enää matkustaa laitevalmistajan luokse suorittamaan testausta, vaan testaus voidaan tehdä kokonaan tai osittain etätestauksena. Etähallinta-alustaan muodostetaan yhteys millä tahansa laitteella käyttämällä järjestelmän valvojan linkkiä ja suojattua tunnusta. Palvelu on helposti ja turvallisesti käytettävissä älypuhelimella tai läppärillä, jossa on Telian liittymät ja turvatut liikkuva yritysverkkoyhteydet. Asiakas on Telian FAT-palvelun kautta yhteydessä laitevalmistajan asiantuntijoihin käyttäen järjestelmän tarjoamia työkaluja, kuten videota, audiota ja chattia. Asiakas voi visuaalisesti todistaa laitteen toiminnan useiden kameroiden välittämän videon kautta, ja laitevalmistajan asiantuntijat voivat siirtää kameroita näyttämään laitteen tiettyä kohtaa tai aluetta. Visuaalinen testausprosessimme voidaan rakentaa tarvittaessa asiakaskohtaisesti, ja palvelu on osallistujien käytettävissä koko testauksen ajan. Testauksen tilannekuvaa, vikalistaa sekä dokumentaatiota hallitaan proaktiivisesti koko testiprosessin ajan. Dokumentaatio hyväksytään digitaalisella allekirjoituksella. Telian FAT-palvelu tuo helpottaa etänä tehtävään tehdastestaukseen käyttämällä esimääriteltyä plug-and-play-tyyppistä laitteistoa. Laitteistoon kuuluu erilaisia kameroita, joilla etäyhteydet ja etäläsnäolo saadaan helposti toteutettua. Tietoliikenneratkaisu toteutetaan käyttäen julkista mobiiliverkkoa tai privaattiverkkoa, jossa 5G:n lyhyt viive ja suuri kapasiteetti mahdollistavat korkealaatuisen kokemuksen. Kokonaisratkaisumme käyttö on helppoa ja tietoturvallista. Asiakkaat voivat osallistua etänä tehtävään FAT-testaukseen mistä tahansa maasta tai maan osasta. Näin tehden voimme vähentää yritysten hiilijalanjälkeä ja saada kustannussäästöjä. Kun testaus suoritetaan ennalta rakennetun modulaarisen testausprosessin kautta, voidaan varmistaa, että tarvittavat asiantuntijat ovat läsnä juuri silloin, kun heitä tarvitaan. Osallistujat tietävät, mikä osio testissä on meneillään, ja he saavat reaaliaikaisesti tietoa testien kulusta. Tallennettua tietoa on mahdollista katsoa myös jälkikäteen. Testaus voidaan suorittaa yhdellä kerralla, tai haastavissa testeissä prosessi voidaan rakentaa tehtäväksi muutamissa eri jaksoissa. Tämä varmistaa sen, että testaus saadaan tehtyä suunnitellussa aikataulussa ja laitteet toimitettua asiakkaalle ajallaan. FAT-palvelu koostuu monesta eri tuotteesta, kuten kameroista, päätelaitteista, tietoturvallisista yhteyksistä, pilvialustoista ja asiantuntijapalveluista. Kaikki nämä tuotteet ja palvelut löytyvät meidän Telia One-tarjoamasta.
Jos kiinnostuit, ole yhteydessä chatin kautta tai klikkaa asiantuntijaprofiilia.